Ja nimenomaan Kenneth toimii Nordic Boat Testin testiryhmän vetäjänä. Ja tällä ohjelmalla on tarkoitus näyttää teille, miten veneet oikeasti toimivat oikeassa olosuhteissa. Liikun merellä joka päivä. Jo pienenä purin optimisti ollaan 6-vuotiaana. Sen jälkeen olen kiertänyt Whitbread Round the World maailman ympäri purjehdusta. Ja tänä päivänä toimin Burnout Cityn omistajana ja merellä teen elämyksiä meidän kaikille asiakkaille. Tänään ollaan täällä Raision venesatamassa testaamassa uutta Booster Magnum M5. Niin kuin näette, olosuhteet ovat rajut, niin ovat miehetkin. Vähän jäätä on viikko jouluun. Eli tänään nähdään, miten Booster Magnum M5 toimii kunnon olosuhteissa. Okei, eli nyt mennään katsomaan Booster Magnum M5 sisätiloja. Täällä kun mä tuun alas penkin alla, meillä on samalla lukittu säilytystila. Eli täällä meillä on tällä hetkellä ankkuri. Meillä on myös vaahtosammutin täällä, eli oikein hyvissä paikoissa nämä on. Kaiteet on hyvät. Täällä todella pysyy täällä veneessä hyvässä aallokossa. Tää ei ole liian matala tää laita. Kun mä otan kiinni, niin tää ei värähdä, ei milliikään suuntaan eikä toiseen. Jämäkkää, hyvää tekoa. Ja täällä vielä kun tullaan sisään veneeseen, niin täällähän meillä on tää ensimmäinen tää pieni ovi täällä. Se aukeaa helposti ihan tällä pikasalpalla, vedetään se taaksepäin, niin saadaan se aukemaan ja sehän tulee tänne. Tää ovi täällä, hän tulee kiinni näin, meillä on lukot täällä, saadaan keskioven kiinni ja saadaan lukittua se näin. Eli todella vakaa jäykkää tekoa nämäkin. Täällähän meillä on jousitut istuimet, mitkä varmasti tekee sen, että kun on todella raju aallokkoa, todella kova tuuli, niin istutaan mukavasti ja pehmeästi näissä. Kun tällaista venettä käytetään, niin ei varmasti haluta tulla duuniin mökistä, vaan sen takia vaan haluaa nauttia saaristosta ja merelläolosta, niin tämä on Wi-Fi-tukiasema. Aivan mahtava idea, todella hyvä. Täällähän meillä on radio sisällä, tänne saadaan kartat. Meillä on 12 voltin ulosotto täällä. Jos on huurteesta tai niin edelleen, niin ilma saadaan helposti näihin ihan haluamalle tavalla. Tänhän pystyy vääntämään ihan siihen kohtaan just mihin halutaan. Täällä heti kun mä istun täällä on ihan sama kuin pelkääjän paikalla. Eli täällähän meillä on myös jousitettu istuin. Ajoasento on aivan mahtava. Täältä kun mä katson ulos ikkunoista, täällä on hyvä näky. Ja nämä ikkunat, heti kun mä katson näistä, mä huomaan jotain eroa näistä. Nämä on todella kirkkaat, eli mitä nämä ikkunat on? Nämä on oikeita lasia, nämä ei ole mitään pleksiä. Meillä on aivan mahtava 12 tuuman karttaplotteri. Vaikka elektroniikka on veneessä ihan miten paljon tahansa, niin tällainen pitää mun mielestä aina olla veneessä. Ihan kunnon vanhan ajan kompassi. Kaikki moottorin säädöt, bensakulutukset, sähköt, kaikki nähdään näistä näytöistä. Eli todella hyvin mä näen ne täällä kun mä ajan ihan paljon bensaa, meillä on miltä kierroksia on ja niin edelleen. Tämähän on aivan loistava joystickillä toimiva veneen trimmi, eli meillä on 2 trimmitasot siellä takana. Täällä kuljettajapuolella me löytyy myös 12 voltin ulosotto, tänne on hyvä laittaa yöllä kun tullaan valoheitin, mikä voidaan katsoa kun tullaan satamaan viittoja niin edelleen kun on pimeätä. Ja täällähän meillä on kaikki nämä pyykkijät molemmilla puolilla. Kuljettajapaikasta siirrytään taaksepäin. Eli täällä meillä on takaistuin. Täällä on reilusti tilaa, todella hyvin tilaa. Täällä löytyy bensafilterit. Ohjauksen hydrauliikka löytyy täällä. Pilssipumpun käsipumppaus löytyy täällä. Ja akku ja pääkatkaisija löytyy täältä sivusta. Kovaääniset molemmat löytyy täältä. Näin. Jos keli muuttuu, tulee sadetta, myrskyy paljon, niin saadaan todella nopeasti vedetty koko suojapeitin veneen takaosan päälle. Veneen täällä takaosassa, missä moottori sijaitsee, täällähän meillä on todella jykevä ja hyvä vesihiihtoteline. Tää uimarappuset saadaan todella nopeasti alas. Kun tullaan ylös sieltä, niin täällä on hieno jäykkä kaava. Täällä meillä on 2 säilytysluukut. Veneen bensaluukku löytyy myös täältä. Täällä toisella puolella meillä on ihan identtinen takaluukku täällä. Tänne saadaan myös ihan mitä vaan helposti laitettua. Täällähän meillä on tää Yamahan uusi V8 moottori.
350 hevosvoimaa. Kohta saadaan nähdä millaiseen vauhtiin ja millaiset ajo-ominaisuudet tällä veneellä on. Siellä tuuli ulkona tuuli ehkä 10-12 metriä. Eli mä pääsin testaamaan tää hyvässä aallokossa. Sen mä voin sanoa, että aivan mielettömän hyvä vene aallokossa. Käyttäytyy joka asiassa hyvin, eikä tule mitään tuollaisia yllätyksiä, että se yhtäkkiä jää kiinni tai tällaista. Se aivan mielettömän pehmeästi. Mitään ei nitise eikä natise täällä, mikä mun mielestä aina tällaisissa veneissä, missä ollaan liitetty paljon osia toisiinsa, niin aina nitisee tai natisee. Tää oli täysin hiljainen, ei mitään sellaista. Ajoasento, mielettömän hyvä. Sitä mitä mä en sanonut sillä alussa, niin mitä mä tietysti huomasin siinä ulkona, niin tää on aivan mielettömän hyvä keksintö, että lisätuen saa vielä ylös näin, mitä tarkoittaa sitä, että kun keli oli kova, niin sä pystyt istumaan täällä, ottaa vähän tukea täältä myös. Ja sä näet vielä koko tän tuulilasin yläpuolella, mikä tuo enemmän näkyvyyttä, jos sellaista tarvitaan. Ja mikä oli paras, sit kun tuli vähän kovempaa sivuaaltoa, niin kyllä tällaiset joustetut istuimet on aivan fantastisia. Se kyllä ottaa sen viimeisen iskun, jos sellainen tulee, niin se ottaa sen pehmeästi pois ja se kyllä säästää selkää. Nythän joulu lähestyy. Eli jos mä halusin lahjan nyt, niin joulupukki, please, tuo mulle Buster M5. Kiitos.